Siinä on meikäläisen performanssista kysymys. Huomattavasti läskimpänä aikana. Kaulakin on niin paksu, että paita on revennyt. Tuus kattoo, Aku. Katos. Kaula on niin paksu, että paita on ratkennut. Niin, no sitä. Se on sen possumalta ajalta. Pakkohan se oli revii semmosia teepaitoja valmistettu siihen aikaan. Kato, kun mä oon toi hirvittävän pääni työntänyt sitä läpi, niin se on revennyt, rissahtanut. Kaula. Tän viikon uutinen. Tää nykyään on hieno. Puuttuu Zimbabwesta. Tosta kato vaan sitten. Mitä se nyt on tapahtunut? Viime viikolla Bob Marley on kuollut. Zimbabwessa on nyt surupäivä. Isonsivat sitä Zimbabwen lippua. Rahaa. Koko on ihan 50 miljardia Zimbabwen dollaria, niin tällä viikolla nyt pitäisi tulla 100 miljardin seteli. Kun ei rahat ei riitä Jumalaa auta. 0.0. Se on ollutkin pölvästi. Molempi parempi. Repalta tuli tiukka ponsi. Se on aina hyvä merkki. Se on hyvä merkki, kun ei... Ei sillä lailla ainakaan pahemmin. Pahemmin hävetä. Tänne kiilaa. Lähdetään on tiellä putoo pois ja siellä kiilaa tonne väliin. Aika moista. Aivan. Tosi kummat soit. Pojat, tätä me haluttiin. Ovan hyvä. Joo. Loppu ja kaikki ei saa sillä. Loppu hyvin kaikki. Juttu on se, että meillä ei ollut oikeeta biosignaalia. Meidän täytyy päästä jonnekin sisään XLR:llä ja laadattiin plukeilla sisään. Niin laitetaan sitten vidas väliin ja otetaan sitten direktaalista pihalle. Ja toivottavasti Midaxin direktaalit on aivan idioottimaiset. Ne on post fader ja post... Pitää tietää, että Midas Venisessä on tehtaan defaultti. Direct on sekä post EQ että post fader. Niin. Se pitää tietää, minä tiedän. Muuten on tehtävä, että tämä ei toimi. Kyllä se toimii. Mä oon nimittäin toimii. Meidän firman oman Venisen Akun autotallin pihalla muuttanut kolvilla ja mattopuukolla. Että se on pre-fader ja pre-EQ. Siellä ei ole sisällä dippikytki, vaan ihan kolvilla vaan. Kolvikytki. Onks noin sitten fyysisesti splitattu noin mikki? Ei. Minäpä kerron. Meillä on tossa digikossahan on... Siinä stake-räkissä on 16 palkkaa. Niin lavalla. Lade. Mutta... Jee! Siellä itse tiskissä on 8 local optia, jolla on valmiiksi aina yksi analoginen mikkilinja mittaus, siis sitä alkusäätöä varmasti. Mä pistin Ville veti toisen, jolloin vedetään local IOsta itse tiskistä niin kuin left ja right PA, se on jää 16 ränniä paluita. Mä valitsin 16 kanavaa 18, eli silloin jäi noin kitaroitten kakkosmikit kokonaan pois. No me jäädään kakkoseksi. Koska yhdellä hyvällä näillä pärjää. Näinhän se on. Niin se on. Ja silloin se kyllä. Siinä on todella hyvä. Siis tämä tarkoittaa silloin sitä, että meitä ei odota yllätys, että tuo meidän lähtösalue on muuttunut, jos ei, se on kuormittaa niitä. Ei kato, tämä nimenomaan ei kuormita, koska se... Mä heti täysin, kun se on kaksi korttia. Tää on vaan duplikoin. Ja kuulitko sä, miten noin tila ambiance-mikit on hoidettu? Joo, se on hieno. Kato, kun meillä on kaksi ambiance-mikkiä siellä. PA yleensä on meille koko ajan erittäin. Kyllä. Olen nyt täällä. Monitorin tiski pystyy äänittämään muistitikulle kahta raitaa. Se on sillä ratkaista. Sen mä annan sitten sen kasan. MP3:lla jengin mölinä. Niin se ja sitten Pro Toolsahan joutuu kuitenkin yhdistämään ne raa 8-raiturit anyway. Tomi saa tältä reissulta silloin, että kasakasetteita, muistitikulla, sitten kovalevy ja pari erinäköistä. Tähän niissä ihan siis vaihe. Mutta jos ei kovalevy laita, niin sille on kovalevy. Siis mikä?